näyttää siltä, että olisin viekkailu. Nimittäin Kolmivirtahan on siitä ihmeellinen paikka, että Eversti Sandels taisteli täällä Tutskovia ja Aleksinin joukkoja vastaan 1808, ja se oli lokakuun 27. päivä. No siitä huostellaan vähän enempi, kun tuutte 5. päivä elokuuta Eversti illalla. Minulla on ollut ilo ja kunnia kierrellä herra Everstin kanssa pitkin Suomen niemeen kertomassa tätä ilosanomua. Mutta nyt on sitten Iisalmen vuoro, joten 5.8. Kolmivirran kartanon pihapiirissä Eversti Sandelsin iltama. Tervetuloa!